Tervetuloa kuuntelemaan Kuolemaa ja kuohuviiniä podcastia. Keskustelua toivosta ja toivottomuudesta. Sydämellisesti tervetuloa Kuolemaa ja kuohuviiniä podcast-sarjan vieraaksi Tarja Hoppi. Kiitos. Mitä meidän kuulijoiden olisi hyvä tietää sinusta? Millainen persoona on Tarja Hoppi? Voi apua. Riippuu kuka kysyy, jos ei lapsilta kysytä. Kyllähän mä varmaan sellainen aika eläväinen ja positiivisena pidetty. Ainakin sitä mä kuulen kanssa ihmisiltä. Sellainen aika kupliva varmaan. Ja sellainen, en ainakaan ihan hirveän introverttina ole itseäni pitänyt muuta kuin aina välillä niinä sukellushetkinä sitten käydään vähän muissakin maisemissa, mutta kyllä mä mieluummin ehkä ekstrovertti olen, mutta kyllä ehkä niin kuin mitä enemmän tulee ikää, niin huomaa, että sellaista omaa rauhaa ja ihan vaan itsensäkin kanssa olemista niin kaipaa enemmän. Me tavattiin ihan ensimmäistä kertaa. Nythän me tavataan toisen kerran. Joo. Puhelimessa on joitakin kertoja puhuttu, mutta tavattiin joitakin viikkoja sitten ensimmäistä kertaa Härmänkuuntukeskuksessa ja sä olit siellä yksi kurssilaisista. Joo. Pohjanmaan syöpäyhdistyksen järjestämä kurssi ja mä olin siellä pirskahtamassa lyhyesti pitämässä semmoisen luennon, mutta mitä sä haluaisit kertoa siitä kurssista, minkälainen se oli ja mitä se tarkoitti sulle henkilökohtaisesti? Joo, se oli siis tosiaan, oli tosi ihanaa, että semmoiselle kurssille pääsi, vaikka mä melkein viittavaille sitä olin jo perumassakin. Tämän kurssin nimi on tosiaan oli semmoinen, kun syöpä ei parane. Ja kun se kurssin virallinen kutsukirje tuli mun viimeisellä sytostaattiviikolla juurikin niin kaikkein hankalimpina ja mustimpina päivinä, niin mä ajattelin, että musta ei ole tuolle kurssille, että mä pilaan muidenkin kurssin, jos mä lähden sinne. Mutta onneksi mä nyt en sitten sitä lähtenyt perumaan. Katariina, syöpäyhdistyksen Katariina, jonka luona mä oon käynyt juttelemassa, niin sanoi, että älä nyt vielä peru kuitenkaan. Ja onneksi en perunut, koska se kurssi oli kyllä kaikesta niin kuin rankkuudestaan huolimatta, niin kyllä se tosi niin kuin tarpeellinen ja merkityksellinen oli juurikin niin kuin tavallaan sen ehkä semmoisena jonkunnäköisenä hyväksymisen jatkoaskeleena sille, että on syöpä mennyt sellaiseen pisteeseen, että sitä ei enää voida että voidaan puhua parantumattomasta syövästä. Mulla kuitenkin on vielä, ei ole sillä lailla niin kuin kaikki kortit ei ole käytetty, että vielä on niin sanotusti parantavia hoitojakin voidaan antaa, mutta että syöpä on sen tyyppinen, että sitä ei kokonaan saada koskaan pois. Että se kulkee mun mukana niin kauan kuin mulla elonpäiviä riittää. Ja kun tämähän oli tavallaan, mun syöpätaustahan on semmoinen, että se on ensimmäisen kerran todettu mulla jo niin kuin 2017. Ja silloin niin kuin, vaikka kerrottiin kyllä selkeästi, että sitten kun oli patologin tulokset ensimmäisen leikkauksen jälkeen saatu, niin silloin jo oli tiedossa, että syöpä on hyvin uusimisherkkä, mutta olin kovasti siinä uskossa itse, että mä sillä jotenkin omalla asenteellani ja positiivisella ajatuksen voimalla pystyn niin kuin käännyttämään tämän syövän pois minusta, että se uusiminenhan ei sitten muuten mua koske. Ja siitä on toki tultu pitkä tie ja nyt sitten kontrollikuvauksen myötä 2022 niin alkuvuodesta niin sitten löytyi uusinta kasvua ja toisen leikkauksen myötä sitten gradus oli kiivennyt
kolmoseksi. Eli aivosyövät luokitellaan 4 eri tämmöiseen vakavuusasteeseen ja alkuperäinen diagnoosi on ollut 2 ja nyt se oli sitten kiivennyt 3, että se sädehoitokin täytyy sitten tavallaan ottaa siihen hoitopatteristoon mukaan pitkän sytostaatin lisäksi. 2017, niinkö se oli, että ensimmäistä kertaa sitten todettiin se? Joo, silloin se todettiin. Se oli toki varmaan niin kuin antanut merkkejä itsestään jo pari vuotta aikaisemmin. Se on ollut 2015 keväällä, kun mulla on ollut ekan kerran sellainen niin kuin töissä kesken työpäivän, tai mä olin niin kuin ruokatunnilla, kun tuli sellainen kohtaus tavallaan, missä mulla niin kuin tuli ikään kuin joku olisi heittänyt soraa rattaisiin tonne, että mulla ei niin kuin puhe pelannut ja mä en osannut lounaslinjastolla tarjotinta kasata tai niin kuin, että mitäs tähän kuuluu laittaakaan. Ja sitten mulla tuli itku, kun oltiin maksupäätteen äärellä, että mä en osannut, niin vaikka oli 1 000 000 kertaa maksanut pankkikortilla lounaansa, niin nyt mulla ei ollut hajuakaan, mitä siinä kuuluu toimia, ja se säikäytti kyllä kovaa. Mutta se meni vielä sitten, mulla oli tietysti aika lailla olin siinä sitten töitä tehnyt kovasti ja oli parisuhde päättynyt ja muuta, että siinä oli sellaista stressitekijää sitten, joka jotenkin ehkä sitten selitti sitä, mutta se 2015 kuitenkin oli semmoinen vähän niin kuin, mä koen sen niin, että se oli semmoinen niin kuin valmistautumisjakso siihen tulevaan, että mulla sitten pääsin sitten Kelan psykoterapiaan ja löysin hyvän terapeutin, jonka kanssa sitten kerittiin tavallaan työstää muuten sitä omaa niin kuin historiaa ja tavallaan sitä jaksamisen tukea ja muuta niin kuin valmistella. Että siellähän nyt tuli monenlaista niin kuin siinäkin, mutta että alkoi niin kuin rakentua itseksensä tavallaan sit siinä kohtaa. Ja sitten 2 vuotta oli sitä terapiaa käyty, kun sitten tavallaan tämä pommi tuli ja terapian luonne vähän muuttui. Sä kerrot tuossa aluksi, että jos lapsilta kysyisi, että mitä hän ne mahtaisi sanoa, niin minkä ikäisiä sun lapset oli silloin? Mulla on niin kuin 2 avioliitosta lapsia, että nämä vanhimmat on jo aikuisia ja ne on ollut niin kuin tavallaan asuneet jo omillaan jo silloin, kun mä oon sairastunut, että niiden ajatukset pitäisi melkein kysyä niiltä. Kuopus on ollut sitten sillä lailla, että voi kun nämä vuosiluvuthan ja tämmöiset numerothan mulla niin kuin meni ensimmäisen leikkauksen myötä sen verran sekaisin, mutta hän oli niin kuin ala-asteella vielä, siirtymäskö yläasteelle suurin piirtein, että semmoisessa aika herkässä nuoren miehen iässä on ollut silloin, kun mun sairaus on todettu ja hoidot aloitettu. Miten semmoisessa tilanteessa, miten kerroit tai olit kertomatta lapsille? No nämä isommathan on ollut enemmän tai vähemmän niin kuin puhelinsoittojen, kun he asuvat eri paikkakunnilla, niin puhelinkontaktien ja WhatsApp-viestinnän ja tällaisen varassa, että sellaista syvempää keskustelua en ole koskaan vielä päässyt heidän kanssa niin kuin käymään, että mitä heidän mielessään on mahtanut silloin liikkua. Että tytär on toki ollut sillä tavalla aina silloin, näillä molemmilla kerroilla, niin tytär on ollut se, joka on ollut sitten kuitenkin niin kuin paikan päällä, kun mä olen Taussista leikkauksen jälkeen kotiutunut niin, että mut on saatu kotiuttaa kotiin. Että ei ole tarvinnut jäädä niin kuin Seinäjoen keskussairaalaan sitten niin kuin leikkauksen jälkeen. Että on nähty, että mä pärjään sitten, että on sillä lailla auttanut alkuun, mutta että kyllähän ne niin kuin semmoiset, mitä mielessä liikkuu, keskustelut on jäänyt tosi vähälle sillä lailla, että Kuopuksen kohdalla sitten tilanne on ollut vähän erilainen sillä lailla, että meillä on niin kuin tämän eksän kanssa sillä tavalla ollut tosi toimiva niin kuin yhteys, että mulla oli hyvin vankka luottamus siihen, että
Jasse pärjää joka tapauksessa, kävi kuinka kävi ja näin, mutta että siinäkin joutuisit vähän ottamaan takapakkia siitä, niin kun meillä oli semmoinen viikko-viikkosysteemi, niin kuvittelin, että ihan normaalisti viikko-viikkosysteemillä jaksan, mutta aika äkkiä huomasi sitten sen, että kun oli leikattu ja vielä toipuminen niin kuin aivan täysin kesken, niin mä en oikein kerinyt niin kuin palautua siitä poikaviikosta sitten aina, niin sitten me siirryttiin sellaiseen, että aina 2 viikkoa poika oli isällään ja viikon sitten mulla. Ja olihan siinä omat niin kuin mutkansa tavallaan sillä lailla, että kyllähän se varmaan ne pojan mietteet ehkä sitten purkautui niin kuin uskalsi päästä pihalle vasta sitten, kun tavallaan se ensimmäisen kierron hoidot oli niin kuin tarpeeksi pitkällä ja poikakin niin kuin näki sen, että näköjään tuo niin kuin eloon jää. Sitten tavallaan hän ehkä on päässyt käsittelemään sitä asiaa enemmän, mutta että totta kai nyt tilanne on uusi. Kuopuskin on jo nuori aikuinen ja ymmärtää ehkä vielä vähän sitten enemmän sitä, että kuitenkin sillä lailla vakavan asian äärellä ollaan ja se, että ehkä se niin kuin äitin elämä ei välttämättä ole niin pitkä kuin sitä ehkä toivoisi. Ja tietysti sitä äitinä soisi, että kuitenkin niin kuin onnistuisi jättämään semmoisen rakkaudellisen niin kuin perinnön, että he tietäis, että he on olleet mulle kuitenkin se kaikkein tärkein. Ja täytyy kuitenkin luottaa siihenkin, että he tarvittaessa sitten löytävät itse oman avun äärelle, kun kokevat sen tarpeelliseksi, mutta että haluan ehdottomasti olla, että toinen kierros, syöpäkierros on ollut se, milloin mä oon niin kuin ehkä enemmän sitten ollut myös itsellenikin rehellinen. Se on ollut vähän niin kuin pakko olla myös itselleen rehellinen, että se meni vähän sellaisena illuusion luomisena se ensimmäinen kierros, että oli ajatellut, että se syöpä ei mua, niin kuin, se ei mulle uusi eikä se mua vie, mutta tämä on ollut vähän semmoinen, sanotaanko, että mä oon niin kuin ehkä vähän hakenutkin sitten sitä sillä vinkkelillä, että nyt semmoinen niin kuin tietynlainen niin kuin inhorealistinenkin suhtautuminen siihen, että nyt on pakko hyväksyä tämä asia. Että mä oon niin monelta eri taholta niin kuin varmistanut, kun on lääkärin vastaanotoilla ollut sit eri yhteyksissä, niin että olen niin kuin kysynyt tyyliin, että onko mä nyt oikeasti ymmärtänyt niin, että tämä on parantumaton ja tämäkö ei niin kuin lähe. Ja onko mitään mahdollisuutta, että se häipyisi niin kuin itsestään tai muuta. Ja no totta kai mä edelleen pidän kiinni siitä, että ihmeille pitää jättää tilaa, mutta en mä sit halua kuitenkaan niin kuin sen enempää huijata itseäni kuin mun niin kuin läheisiäkään siitä, että valehtelisin olevani kuolematon. Että se toisaalta sitten myös niin kuin tuo niin kuin lähemmäs sen, että hitsi vieköön, tämä elämä on kuitenkin tässä ja se eletään niin kuin hetki kerrallaan nyt. Että sitä sitten kun elämää haluaa välttää niin kuin viimeiseen asti. Ja sitä on jotenkin, mä jäin jotenkin jumiin sellaiseen, että mä en saanut niin kuin sitä semmoista omaa elämää kunnolla oikein käyntiin ja nyt on niin kuin tavallaan semmoinen olo, että nyt on ihan oikeasti sen aika, että mä elän. Kyllä, ihan mahtavasti sanottu.
Silloin kurssilla, kun tavattiin ja siinä toki kaikkienkin kurssilaisten pohdintoja siinä kuunneltiin, niin mä muistan, että soitin sitten kurssin vetäjille, joka oli teidän kanssa pidempään siinä ja kysyin heiltä, että mitä mieltä, että voisikohan Tarjaa kysästä tällaisen sarjan vieraaksi. Niin mitä sä muistat siitä meidän puhelusta? Sitten sä olit antanut luvan, että voi puhelinnumeron antaa, sovittiin tämmöinen, etten mä nyt ihan suoraan kylmiltään soittele, mutta kerro vähän siitä tilanteesta. No siis joo, en mä tiedä miltä se susta tuntui. Musta tuntui, että vähän niin kuin suurin piirtein kiilijahdin, että vitsi mikä ihana nimi sun podcastilla ensinnäkin. Mä olin ihan jotenkin innoissani, että vau, jos niin kuin kuoleman hyväksymisen ja sellaisen oman kuolevaisuutensa niin kuin ymmärtämisen voi yhdistää kuohariin ja elämään, niin mun mielestä se on niin kuin ihan huippu. Että kyllä mä olin niin kuin tosi otettu. Kiitoksia, että olen saanut tulla. Kiitos siitä, että tulit. Ja. Koska mietin myöskin sitä, että kun sanoin podcast-sarjan nimeä, että miten mahdat siihen reagoida. Mutta sieltä ryöpsähti jotenkin, jos saa luvan kertoa jotain siitä, niin sä sanot, että se oli ollut sulle tosi tärkeä se kurssi siinä alla ja se, että se oli saanut aikaiseksi jotain semmoista, mitä ehkä aikaisemmin, että sä sanot, että sä oot suunnittelemassa. Joo, kyllä. Joo, kerro nyt. Mä en muistanutkaan, että tästä me puhuttiin. Se oli hassua jotenkin. Niin kuin, olinhan mä jo tavallaan niin kuin tietoinen siitä, että on tärkeää, että on edunvalvontavaltakirjat tehtynä ja on tavallaan niin kuin, pitää olla asioita, jotka on, joku joutuu joka tapauksessa selvittämään asioita niin kuin mun jälkeen, niin mitä enemmän mä voin jotenkin niin kuin pedata sitä niin kuin lasten, koska ne nyt jää, niille se selvittäminen todennäköisesti jää, niin se oli semmoinen, mutta sitten jostain niin kuin tuli just semmoinen, että vitsi, että kun ne on kuitenkin sillä lailla kohtuullisen introvertteja nämä mun muksut, toisin kuin äitinsä, niin mä jotenkin jäin semmoiseen, että vitsi, että minkälaiset hautajaiset mä voisin suunnitella niin, että ne olisi niin kuin sillä lailla heillekin semmoiset niin kuin siedettävät. Ja mä jotenkin innostuin sitten, se oli semmoinen juurikin varmaan saattohoitoluennon jälkeinen päivä, kun mulla sitten niin kuin, mä en kerta kaikkiaan vaan sitten, mä nukahdin hetkeksi, kun olin tosi väsynyt, mutta sitten kun mä heräsin, niin mulla tuli vaan niin kuin pulppus sellaista hautajaisideaa niin, että ei vitsi, nämä on pakko panna paperille, että mä en näitä muista. Ja mä jotenkin niin kuin sain itteni kiinni niin kuin innostumasta omista hautajaisjärjestelyistä ja suunnitelmista niin kovaa, että niin kuin vähän meinasi, että pitääkö mun niin kuin toppuutella, että teenkö mä tämän jotenkin niin kuin liian niin kuin innolla. Ja sitten mä jotenkin jollekin sanoinkin siitä ääneen sitten ja mä oon saanut vähän sitä, että no mitä älä nyt ja mitä sä nyt noin. Mutta mulla on itsellä semmoinen jotenkin olo, että itse, että jos mä jostain niin kuin, vaikkapa aihe olisi tämä ja satun innostumaan, niin hei, let me have it. Että se voi olla, että se ei kestä kauaa, mutta nyt tuntuu siltä, että go, niin kuin anna mennä. Että voi olla, että niistä ei todellisuudessa tule ollenkaan sellaisia ja sitten enhän mä ole enää itse täällä. Mutta että tosiaan innostuin sitä suunnittelusta jopa niin, että tuli sellainen fiilis, että ei vitsi, näistä tulee niin hyvät, että mä haluan joku etkot, että mä saan olla itsekin mukana. Mutta joo, jos nyt jotkut mun kaverit kuuntelee tätä podcastia sitten kun mua ei enää ole, niin älkää pettykö, jos ei ne ollutkaan sellaiset pirskeet kuin miksikä mä ne jollakin hetkellä kuvittelin. Niin. Mutta joo. Mutta jotenkin ajattelen myöskin sitä, että miten rohkeaa puhetta siitä ja myöskin vahvasta valmistautumista asiasta, johon sä voit ottaa sitä hallinnan tunnetta. Se on totta. Ja sitten se, että kuinka monet etkot nyt ajattelitkin pitää. Äläpä. Jää nähtäväksi, ja koska on ensimmäiset etkot. Joo. Kyllä. Joo. Niin, ei varmasti mitään jotenkin helppoa ja samalla, että miten päästä siihen semmoiseen, että... Joo, onhan, ja siinä on niin kuin iso hyppäys
mulla on kuitenkin sillai, sen tietysti ehkä toi niinku ADHD on ehkä siitä ihana kaveri, jota mä nyt olen opettelemassa niinku hyväksymään myöskin ja pitämään niinku kaverina mieluummin kuin haittatekijänä. Niin siinä on ehkä just se, että kuitenkin semmoinen tietynlainen niinku mielikuvitus ja muu niinku on aika iso voimavara kuitenkin. Että sitten kun niitä ideoita tulee, kun vaan maltaisi olla torppaamatta niitä niinku ennen aikojaan. Mutta joo, se on ihan totta, että ei se aina ihan sillä helppoakaan sen niinku tiedon kanssa oleminen ole. Että just kun tulee niitä sit sellaisia niin kuin synkempiä päiviä ja niitä oloja ja varsinkin aina sitten niin kuin nytkin kun tavallaan kontrollikuvat ja muut lähestyy, niin aina ne niin kuin tuo sitten sen pelon niin voimalla pintaan, että sen kanssa niin kuin ihan oikeasti pitää vaan opetella niin kuin olemaan niin, että sitä ei, sen on nyt todennut, että mitä enemmän sitä yrittää niin kuin nuijia ja piilottaa ja paeta, niin sitä niin kuin kauemmin se kiusaa. Että sitten kun sen uskaltaa antaa tulla jotenkin niin kuin läpi ja antaa sen itkun tulla silloin, kun sillä on aika ja antaa itsellensä sen luolautumisajan silloin, kun se siltä tuntuu, niin jotenkin se elämä kuitenkin sitä aina sieltä kuitenkin vielä kurkistaa, että joo. Mutta sitähän se elämä jotenkin kanssa on, että siinä on niin kuin näitä kaikkia sävyjä ja sille luvan antaminen niin kuin on ehkä ollut semmoinen isompi asia kuin että yrittää niin kuin muokata jotenkin sitä, että minkälainen kuuluisi olla. Niin kuin vaikkapa senkin tiedon kanssa, miten kuuluisi valmistautua, niin I'm gonna do it my way. Just näin. Tyyliin, että voi olla, että muksut sitten tekee ihan erilaisia ratkaisuja ja se on heidän valintaansa ja se heille suotakoon, mutta voinhan mä ehdottaa, että hei, tällaiset olisi päivämäärällä tämä ollut äitin ajatus. Ja tuosta kun alkuun kysyin sulta sitä sun persoonasta, niin sä sanoit siellä sen positiivisuuden ja pirskahtelevuuden ja ulospäin suuntautuneisuuden ja toisaalta sitten myöskin mukana sitä introverttia, mutta että onko vähän näin, että sä et ole antanut silti tämän tilanteen piilottaa sitä sun omaa persoonaa? En mä varmaan edes kykenisi siihen sillä lailla, että kyllä se varmaan on niin jotenkin leimallista. Että välillä toki kyseenalaistaa, että onko mä oikeasti tällainen vai onko mä vaan niin kuin oppinut teeskentelemään olemaan tällainen. Kysymys, jonka saatan kysyä varmaan 5 vuoden päästä. Toivottavasti saan kysyä uudestaankin, mutta onhan tämä, en mä tiedä, onko se vaan niin kuin tämmöisen keski-ikäisen naisen niin kuin itsensä etsimisen projekti ylipäätään ilman mitään vakavaa sairastumistakaan. Että mä luulen, että aika moni mun ikäinen nainen niin kuin on ehkä sellaisessa tilanteessa, missä vähän niin kuin miettii sitä, että hei, kuka mä oikein itse oon nyt, kun lapset on isoja ja vaihdevuodet pukkaa ja muuta vastaavaa, että mikä osa on oikeasti sitä minua ja mikä on sitä, mitä muut jotenkin on multa odottanut ja muuta, että mähän on oikeasti aika niin kuin onnekkaassakin asemassa siinä mielessä, että mulla on tosi vielä kuitenkin suht hyväkuntoinen äiti ja äitillä vaari, eli mulla on niin kuin, he on elossa ja niin kuin pärjäilee niin kuin itsekseen tosi hyvin ja ollut sillä lailla tosi tärkeä voimavarakin. Ja sitten aikuiset lapset on niin kuin tuossa, että mulla ei ole kuitenkaan lapsenlapsia vielä eikä tällaista. Ja kun mä näen ympärillä tosi paljon sitä, että ollaan siellä niin kuin täysillä työelämässä
ja kuitenkin niin kuin toisaalta painaa ne omat vanhemmat, joiden asioita pitää hoitaa ja yhtä aikaa sieltä on toisesta päästä tulossa lastenlapsia mummulaan ja kaiken sen keskellä, niin mähän pääsen niin kuin ihan sikahelpolla yhden aivosyövän kanssa, että ei tässä ole niin kuin sillä lailla. Asioilla on mittasuhteita, että en mä niin kuin sitäkään kadehdi. Että Me ei olla sun iästä puhuttu. Voiko kysyä, kuinka vanha sä oot tällä hetkellä? Ja aina voi kysyä, mutta vastauksesta ei mene takuuseen. Tämä on jännä, kun siis mä oon ottanut tämmöisen nyt, kun ne numerot tosiaan mulla ensimmäisen leikkauksen myötä, niin kuin kaikki tämmöinen matemaattinen tiedon käsittely ja muu on niin kuin kärsinyt silloin kaikista suurimman kolauksen. Ja mä oon tullut taitavaksi kyllä niin kuin kiertämään, että mä en vuosilukuja ja tällaisia päivämäärät ja muut on niin kuin ihan hebreaa, mutta mä oon nyt ajatellut näin, että mä kyllä muistan, että mä oon täyttänyt 50 ja se tapahtui jo ennen tätä sairastumista ja tiedän ainakin mielestäni, että en ole täyttänyt 60. Sinne välille mä asetun ja mä luotan siihen, että joku korjaa sitten, kun mä oikeasti oon täyttänyt 60, että älä valehtele. Että mä oon 67 syntynyt, niin siitä voi laskea sitten, että mikä se nyt oikeasti olikaan. No kyllä. Jätän aivan sen laskutoimituksen muille. Juuri näin. Joo. Aivan riittävä mitta. Ja sehän on vain numeroita. Sä oot kohdannut erilaisia hoitotilanteita. Ja siellä on ollut lukuisa määrä varmaan eri lääkäreitä, hoitajia, sosiaalityöntekijää, järjestötoimijaa, mitä kaikkea muuta. Niin mitä sä ajattelet, minkälaiset sulle on muodostunut tärkeiksi kohtaamisiksi ammattilaisen kohdalta ja miksi? Pakko sanoa, että jotenkin kaikkein eniten ehkä tuntee tulevansa kohdatuksi juurikin niin kuin näiden aivoammattilaisten. No, niitäkin on nyt sitten pitkä liuta, mutta esimerkiksi ja syöpäpolilla tietenkin, jossa nyt on joutunut niin kuin enemmän tai saanut asioida, niin syöpäpolilla jotenkin mä koen ainakin Seinäjoella, niin siellä on tämmöinen kohtaamisen taito jotenkin, mä sanoisin, että kautta linjan jotenkin niin kuin, niin ne on jotenkin niin kuin mun mielessä piirtynyt sellaiseksi. Ja sitten se, että mulle on ollut hirveän tärkeä niin kuin se niin kuin tuki, minkä mä sain siinä alkuvaiheessa niin kuin Tampereen TAYSista, että siellä silloin, kun diagnoosi on tehty ja näin, niin aivokasvain asiantuntija, hoitajan puhelinnumero on käyntikorttina ollut sellainen, joka on ollut niin kuin semmoinen kivijalkanumero, että sieltä on niin kuin, sinne on ollut niin kuin, sieltä on jäänyt niin kuin semmoinen tieto, että aina voit soittaa ja kysyä, mikä vaan vaivaa, että sä olet meidän asiakas. Ja kun on ollut niitä tilanteita, missä tavallaan kun se omakin hoitopolku on aika monessa eli neurologian poli hoitaa yhtä siivua ja kuitenkin samasta päästä on kysymys, psykiatrian niin kuin esimerkiksi niin kuin psykoterapia-asiat ja muut tällaiset, niin ne hoituu sitten taas pahimmassa tapauksessa, anteeksi, ei nyt sanota näin, mutta silloin kun oli työterveys, niin silloin pääsi sitä kautta, mutta sitten kun työterveys on loppunut, niin sitten on pitänyt varata erikseen terveyskeskuslääkärille, että on voinut asioida sitten niin kuin sellaisten asioiden kanssa. Ja sitten kun on ollut jotain muuta, niin on tavallaan ihminen, vaikka se on yksi kokonainen ihminen, niin se on semmoisena pieninä siivuina joka paikkaan levitettynä. Ja mullakin vaikka kyse on yhdestä ja samasta päästä, niin se on monella eri hoitotaholla tavallaan. Ja aina välillä tuntuu siltä, että sinne jää niin kuin semmoisia rajapintoja, joihinka jotenkin ei itsekään tiedä oikein, että keltähän tähän niin kuin sen vastauksen tai lääkityksen säädön tai muun asian pitäisi hoitua, että ne jotenkin ei keskustele ehkä sillä lailla keskenään. Et yhtenä esimerkkinä vaikkapa semmoinen, että niin kuin, jos neuronpolilla halutaan laproja ja syöpäpolilla halutaan laproja, niin niiden niin kuin ajanvarausten saaminen yhteen niin voi olla useammankin puhelinsoiton niin kuin takana, että se onnistuu. Ne järjestelmät ei keskustele ja ehkä kaikkein niin kuin
rankin aina siinä kohtaa on se, että kun sä tiedät, että nyt on löydetty vaikkapa sitä uutta kasvua siellä kuvissa. Ja sitten sä joudut odottamaan sitä, että mitä nyt tapahtuu, kuka ottaa kopin ja onko se Vaasan niin kuin sädehoito vai onko se Seinäjoen neuronpoli, joka jatkaa jollakin lailla jotakin vai meneekö se Taussin kautta ja muuta. Ja sitten tietysti kun se suunnitelma jossakin syntyy ja mun kohdalla se nyt on, aina nämä isommat suunnitelmat on niin kuin Taussi tavallaan tekee ja sitten kun on, niin kuin ohjaa tavallaan sitä hoitopolkua sieltä, mutta nämä on vähän semmoisia just, että ne on itsellekin varsinkin kun päivämäärät ja tämmöiset on haasteellisia, että pysyy niin kuin itse siinä hoitopolun niin kuin kyytissä ja varsinkin jotenkin kun on epävarmuutta siitä, että onkohan se tieto mennyt eteenpäin ja tuleekohan se kutsu mulle nyt mistä ja näin. Ja sitten varmaan siinä jotain semmoista omaa tietynlaista juurikin, että kun syöpää ei voi millään lailla, mä en voi niin kuin itse kontrolloida sitä, mitä se syöpä mun päässäni tekee, niin ehkä sekin vielä voimistaa sitä tarvetta jotenkin niin kuin yrittää pysyä kontrollissa niissä asioissa, missä vielä pystyy. Ja jotain sellaista pystyvyyden niin kuin kokemusta mun pää kaipaa. Ei kaikki varmaan ei ole samanlaisia. Et mä luulen, että osa pystyy ottamaan niin kuin jotenkin luottavaisemmin sen, että no kyllä sieltä se aika tulee, mutta mä en ole se. Mä oon ollut sitten se, joka on vähän hätyytellyt ja kysynyt, että miten voi olla, että järjestelmät ei, että mulla näkyy täällä kannassa, niin miten se voi olla, että se ei näy siellä teillä ja voiko olla, että Vaasan pitää saada paperilähete postin kuljettamana ennen kuin sädehoitosuunnitelma voidaan tehdä ja näin, että sen odottamisen kanssa on varmaan se on melkoista. Joo. Ja ettei nyt jää väärää käsitystä, mä en moiti. Mä oon tosi kiitollinen kaikesta siitä niin kuin ammattilaisten työstä ja enhän mä olisi tässä, jos ei sitä kaikkea tutkimusta ja muuta olisi niin kuin mahdollista tehdä. Et nykyään kuitenkin hoidetaan paljon sellaisia asioita, mitkä ennen muutama vuosikymmen sitten niin oltaisiin jo haudassa. Mutta nyt ei vielä olla. Hei, mä vähän palaan siihen, sä kuvasit Seinäjoen syöpäpolin henkilökuntaa. Joo. Mikä siinä tulee sulle potilaana se kokemus, että ne kohtaa sut sillä tavalla, niin kuin sä toivot? Mistä asioista se koostuu? Kyllä se varmaan on niin kuin se semmoinen läsnä oleva kuunteleminen ja myöskin sitten mä oikein mietin, että mistä se tulee. Varmaan siitäkin, että ne niin kuin, esimerkiksi mullakin, kun nyt on ollut pitkä sytostaatti, niin alkuvaiheessa saattaa olla, että tablettihoitaja soittaa perään ja varmistaa, että ootko päässyt alkuun ja muuta. Ja tietysti se, että on niin kuin edes se puhelinnumero, josta saa kiinni. Toki nyt kun tätä niin kuin palastelee, niin onhan siinäkin tavallaan se, että pitää aina osua. Aika usein on se, että jos jotakin asiaa haluaa hoitaa, niin on joku tietty kellonaikaväli, millä sä saat tietystä paikasta kiinni ja näin. Mutta kyllä mä koen, että siellä on jotenkin se henki sellainen, niin kuin, jossa osataan se niin kuin ihmisen kuuleminen ja siinä ei ole sellaista kiireen tuntua, vaikka se ehkä, kyllä heilläkin varmaan aika paljon niitä potilaita siinä päivän aikana käsitellään, niin on aikaa kuitenkin ottaa vastaan ne kysymykset ja muut, mitä hoksaa siinä tilanteessa kysyä. Ja juuri se, että on olemassa puhelinnumero, josta sitten voi vähintäänkin jättää vastaajalle kysymyksen, johonka sitten joku soittaa ja juttelee. Kyllä. Tosi tärkeää, sä puhut siitä Taussinkin kohdalta, että miten se käyntikortti siellä
se tuo semmoista turvaa jotenkin, että on joku paikka, mistä voi kysyä. Millä tavoin sun läheiset on tukenut sua parhaiten? Pysyttelemällä niin kuin sopivan tavallisina, niin kuin ennallaan. Jos luetaan niin kuin pois se semmoinen niin kuin alkuvaihe, missä on oikeasti tarvinnut niin kuin fyysisesti jonkun, niin kuin, että voidaan sairaalasta päästää pihalle, niin se on tietysti ollut tosi tärkeää. Ja ekalla kierroksella muistan, kun äiti ja vaari ajeli joka kerta, kun sytostaattikuuri oli, niin ne ensimmäiset kerrat, kun ajateltiin, että, ja varsinkin varmaan äiti ajatteli, että jos mä oon niin huonossa kunnossa, mä sain mun sytostaattin tablettimuotoisena, niin sehän oli aika äkkiä sitten totesivat, että no turhaan me tänne tullaan, kun sä oot niin kuin oikeasti ihan tolopillas täällä. Että vähän pahoinvointia ja enemmän lepoa ja tämmöistä, mutta että niin, kyllä mä niin kuin nimenomaan se, että on että ne on kuitenkin niin kuin uskaltanut olla läsnä ja ei ole kans niin kuin jäänyt voivottelemaan sitä kuitenkaan sitä. Että mulla ei ole ollut sellaista oloa kuitenkaan. Ja siinä on ehkä helpottanut se, että kun mä kuitenkin asun itsekseni, niin mun ei ole tarvinnut, niin kuin, mä oon miettinytkin sitä, että jos mulla olisi tässä niin kuin vaikkapa parisuhde, josta mun pitäisi niin kuin murehtia, että jaksaako se toinen. Ja kuitenkin äiti ja lapset ja muut, jotka asuu vähän kauempana, niin kun se on pois silmistä, niin se on pois mielestä sillä lailla. Ja mä toivon, että se on sitä myös heille, että he kuitenkin saa kaikki niin kuin elää sitä omaa elämää, mikä kuuluukin. Mutta kuitenkin tietää sen, että jos mulla niin kuin oikeasti hätä on, niin aina mä varmasti voin senkin purkaa. Ja toki ihan se semmoinen niin kuin arjessa niin kuin tukeminen, mikä nyt tulee paljoltikin niin kuin ystävien ja kavereiden ja erilaisten niin kuin ryhmien, missä nyt toimii ja näin, niin se, että on niitäkin, jotka uskaltaa kysyä sitä, mitä kuuluu kysymystä silloin, kun musta ei hetkeen ole mitään kuulunut. Että se on, tai fimputtaa ovikelloa extemporea ja sanoo, että hei, ollaan menossa kiertämässä Kertunlaakson lenkki, että lähdekö mukaan tai muuta. Että kyllä nämä tällaiset niin kuin ihan tavallisetkin. Ja tosi paljon, niin kuin varsinkin silloin, kun sytostaattikuurit on ollut päällä ja on oikeasti ollut niin kuin väsyksissä ja näin, niin niitä sellaisia, että niitä rescue-annoksia on kuulee yksi sun toinen kuskannut sitten ovelle asti ja muuta. Että kyllä mulla paljon on hyviä ihmisiä ympärillä ja kannattelevia ihmisiä. Enkä mä väheksyisi niitä tsemppitoivotuksia ja sydämiä ja täppäyksiä, mitkä jossain somepäivityksessäkin aina silloin tällöin, niin kuin, varsinkin silloin, kun on ollut niitä akuutteja tilanteita ja näin. Ja, niin sitten kun niihin palaa, niin sinne niin kuin tulee just se sellainen fiilis, että hitsi, mulla on paljon ihmisiä, jotka kuitenkin, niin kuin, joiden mielessä mä oon ollut ja oon. Että sitä tuntee itsensä kannatelluksi, vaikka se ei koko aikaa ole niin kuin siinä ääressä. Eikä mä semmoista tietynlaista liikaa hyysäämistäkään ei varmaan, en usko, että kukaan sillä lailla toivoo, että se semmoinen omanlaisensa annostelu pitää varmaan jokaisen löytää. Sä puhut siitä, että kaverit on ollut sopivan tavallisia. Joo, niinpä. Onko se sitä, että ne murehtii muutakin kuin sitä sun sairauden tilaa? Joo, kyllä. Joo, ja sitten just, että voi puhua jostain niin kuin muustakin välillä. Toki onhan paljon ollut sitäkin, että kyllä mä niin kuin, kun itekseen on, niin monta kertaa sitten kerkiää siellä omassa päässä niin kuin moni asia tulla sellaiseksi, että se vaan sitten tulee ulos semmoisena niin kuin tunkiokuormana. Ja aina joku kaveri joutuu sen tunkiokuorman niin kuin ensin ottamaan vastaan ja sitten voidaan siirtyä niin kuin muihin asioihin. Mutta mä toivon, että varmaan mä jollekin kaverille on saattanut olla sitten itse vuorostani se
tunkio, jonne on saanut tuoda. Että kyllä se semmoista vuorovaikutusta kuitenkin loppupeleissä on. Et toivon, että kellekään ei ole tullut sellainen olo, että en mä halua sinne mennä, kun se aina vaan on sitä yhtä syöpää. Että tai soittaa. Toki varmasti sitäkin on, mutta että sori siitä, sanotaanko näin. Sä kerroit, että sä oot käynyt kokemusasiantuntijakoulutuksen. Kerro vähän siitä. No joo, se oli sellainen, mä muistan, kun mulle mun psykoterapeutti aikanaan jo puhui siitä silloin jo kauan sitten, että onko sä tämmöistä kuullut, että sairaanhoitopiiri järjestää ja silloin muistan kyllä niin kuin sitä miettineeni jo, mutta en sitten siihen sillä lailla tarttunut, mutta sitten kun uudelleen tuli asia niin kuin tavallaan tapetille, kun mun psykoterapia oli päättymässä ja samaan aikaan sitten se tuli oikeastaan niin kuin 3 suunnasta, mulle linkattiin sitä koulutuksen alkamista, että sehän on niin kuin hyvinvointialueella nykyäänkin vielä, niin meillä on kuitenkin aika hieno se koulutus siinä mielessä, että se ei ole mikään parin tunnin pläjäys, vaan se on semmoinen prosessi, että siitä sanottiinkin, että se on niin kuin, että se ei ole mitään terapiaa, mutta se voi olla hyvin terapeuttista, kun siinä kuitenkin tavallaan sitä omaa niin kuin toipumispolkua ja tarinaa käydään läpi ja kuullaan toisten vastaavia niin se oli sillä lailla kyllä niin kuin merkittävä kokemus, että mä väitän, että meilläkin oli niin kuin, mä oon valmistunut sieltä somatiikan puolelta ja nyt olen ymmärtänyt, että ilmeisesti nyt ei uutta somatiikan ryhmää tullutkaan, mutta että mä jotenkin ajattelen, että tarviiko niiden välttämättä ollakaan erillä. En tiedä, voi sitä varmaan tietää viisaammat, mutta että kyllähän niin kuin vakavan somaattisenkin sairauden kanssa joko elävä tai läheisen roolissa oleva, niin väkisinkin myös mielen niin kuin kolinat osuu. Että yleensä sitten just vaikka joku syöpädiagnoosikin kun tulee, niin se ei välttämättä ole ollut mitään mielen haasteita ennen. Sitten kun se tulee se syöpä ja se akuutisti hoidetaan pois, niin se voi olla, että se jälkeenpäin tapahtuva prosessointi vasta käynnistää sitten sen, että mitä kaikkea siellä korvien välissä tapahtuu. Mutta joo, tämä kokemusasiantuntijan rooli sillä lailla on ollut kyllä kiva, että kaikille valmistuneille kokemusasiantuntijoille, jotka haluaa, niin hyvinvointialue tekee työsopimuksen, joka on semmoinen nollasopimus. Ja sitten kokemusasiantuntijakoordinaattorit saavat sitten erilaisia toimeksiantoja eri tahoilta, että se tavallaan heiltä se kokemusasiantuntija tilataan aina sitten jonkun terveydenhuollon tai sosiaalihuollon niin kuin ammattilaisen kautta, että meitä ei voi niin kuin sillä lailla, jos haluaa kokemusasiantuntijan tilata näin, niin ei voi. Toki yhdistykset ja tämmöiset niin saa varmasti tilata suoraankin ja näin, mutta että se on sillä lailla kiva, että siellä voi, niin kuin, mä oon tehnyt tosi monenlaisia niin kuin erilaisia työtehtäviä. Mä oon ollut muun muassa äänitaideteoksessa mukana ja mä oon ollut luennoimassa syöpä niin kuin sairaana tai syöpäpotilaana opiskelijaryhmille tai sitten mä oon ollut simulaatio-opetuksessa mukana SEAMkin ja se on sillä lailla kiva, että totta kai se on myös, meille maksetaan 13 € tunti plus sitten mahdolliset matkakorvaukset silloin, kun se tilaus tulee niin kuin sieltä virallisia reittejä. Ja totta kai se on niin kuin semmoinen pieni lisätulokin saattaa ja monelle ihan merkittäväkin, varsinkin varmaan tuolla mä luulen, että niin kuin tuolla psykiatrian puolella, niin siellä on tosi paljon kokemusasiantuntijoita, jotka tekee arvokasta työtä osastoilla kohtaajina, koska kaikilla on omakohtainen kokemus jostain tällaisesta
niin kuin vakavasta. Ja monta kertaa sitten se kokemusasiantuntijan rooli on kuitenkin erilainen kuin sen ammattilaisen rooli. Että se voi olla, että semmoisen ihmisen on helpompi jutella niin kuin vaikkapa kokemusasiantuntijan kanssa, joka on, kun että se sama asia tulee sieltä sitten niin kuin hoitajan tai lääkärin. Ja missään tapauksessa sen ei ole niin kuin toisiaan missään tapauksessa poissulkevia, vaan parhaimmillaan nimenomaan tukee. Ja jotenkin itsellä mä koen, että hirveän tärkeää olisi, että myöskin niin kuin opiskelijat, jotka alalle aikoo, niin pääsis kuuntelemaan muutaman erilaisen kokemusasiantuntijan tarinan, koska heillä kuitenkin on niin kuin tavallaan se oma kokemus taustalla ja sen tyyppisiä ihmisiä he omassa hoitotyössään kohtaa. Kuulostaa kyllä todella tärkeältä toimintamallilta. Tiedätkö mikä on valtakunnallisesti tilanne vai onko tämä ihan täällä Etelä-Pohjanmaan alueella? No kyllä mä oon ymmärtänyt, että tämä on Etelä-Pohjanmaalla niin kuin sillä tavalla sillä uraa uurtavaa työtä on tehty täällä. Että varmasti on, kyllä jos lähtee googlaamaan, niin kokemusasiantuntija, sehän ei ole mikään niin kuin virallinen nimike sillä tavalla, että se ei ole mikään suojattu nimike näin, että niin kuin kokemusasiantuntijakoulutustakin järjestetään hyvin eri tavoin. Ja varmasti ne toimintamallit on eri puolilla valtakuntaakin hyvin erilaisia, mutta mä jotenkin ajattelen, että se malli, miten sitä täällä on tehty ja varsinkin nimenomaan tuo, missä niin kuin mielenterveys- ja päihdepuolella, kun se on siellä, niin Lassilan Antero, en tiedä tunnetko, mutta Antero on sellainen, joka mäkään henkilökohtaisesti häntä enempää tunne, mutta tiedän, että hän on tehnyt valtavan hyvää työtä niin kuin nimenomaan sen juurruttamiseksi. Ja siinä meillä varmasti niin kuin vielä työsarkaa riittää, koska on paljon sellaisia poliklinikoita, missä voisi olla apua siitä, että kokemusasiantuntijakin voisi olla yksi työkalu toipumisen matkalla. Kyllä. Joo, mietin sitä merkityksellisyyden kokemusta. Nimenomaan, että se oma polku, joka kolisten tuli alas sieltä entisistä sfääreistä, niin sille tavallaan sille omalle kokemukselle tulee merkitys. Että joku toinen voi ehkä saada jotain hyötyä siitä, tai apua, tai toivoa, ennen kaikkea toivoa siitä omasta kokemuksesta, jonka jakaa. Meillä oli tässä edellisen jakson vieraana eduskunnan varapuhemies Paula Risikko ja pitkän linjan vaikuttaja ja poliitikko. Myöskin täältä Etelä-Pohjanmaan Seinäjoen suunnalta ja on ollut tapana, että saa esittää seuraavalle kysymyksen. Apua. Ja Paula tiesi, että tulee Tarja ja parantumatonta syöpää sairastava seuraavaan jaksoon vieraaksi, niin Paula oli erityisen kiinnostunut nimenomaan näistä, että miten nämä kohtaamiset eri ammattilaisten kanssa, oli siellä sitten ammattiryhmä mikä tahansa, niin mitä sun näkökulmasta sä haluaisit teroittaa jotenkin heille siitä, että mikä potilaana tuntuu tärkeältä, mikä on tarpeellista, mikä on suhun erityisesti kolahtanut, että mikä viesti sieltä olisi antaa eteenpäin? Mä en varmaan vastaa nyt suoraan tähän kysymykseen, mutta mä nostaisin tähän mä kuuntelin edellisen jakson, joka tuli ulos, jossa oli saattohoidon lääkäri, taas nimeä en muista, mutta mulle tuli sen jakson jälkeen sellainen tunne, että se jotenkin lisäsi mun toivoa siitä, että sitten kun itse on siinä pisteessä, että siirrytään sinne palliatiivisen hoidon puolelle, niin mä toivon, että hänen missionsa
pääsisi niin kuin, tulisi kuulluksi sillä tavalla, että se ehtisi sitten auttaa myös mahdollisesti omallakin kohdalla, mutta jos ei siihen ehdi, niin mitä pikemmin sen parempi. Että mitään sellaisia vuosiennusteita ei ole annettu eikä näin, mutta se on tosi tärkeää, että se ei tapahdu sellaista tipahdusta. Kyllähän se pelko tavallaan siitä, että nyt kun kuitenkin puhutaan siitä, että rahat vähenee ja pitää karsia ja muuta, niin se että jäisi niin kuin itsekseen sen ja jotenkin semmoisen mustaan aukkoon tipahtaminen, niin kyllä se pelottaa. Kysys nyt vielä kysymys, niin mä yritän löytää sitten vastauksen siihen. Joo, eli se, että mitä sä toivoisit niin niistä kohtaamisista. Mitä ne eri ammattilaisten kohdalta? Mikä? Kyllä se semmoinen nimenomaan, semmoinen aito läsnäolon tuntu. Niin se siinä varmaan niin kuin kaikkein merkityksellisin on. Ja myöskin se, totta kai sitä ammattilaisuutta niin kuin toivoo ja uskon, ja sitä on saanut. Mutta että myöskin se, että tavallaan me potilaana ja asiakkaana, niin me ollaan kuitenkin aika pitkälle, silloin kun sairaus ei ole liian pitkällä, niin me ollaan kuitenkin niin kuin ajattelevia, älykkäitä ihmisiä, joilla on myös paljon itsellä taustaa monista asioista ja näin, niin mä en ainakaan henkilökohtaisesti, niin mä en niin kuin uskokaan, en mä pidä lääkäreitä ja hoitajia niin kuin minään yli-ihmisinä, että ei heilläkään tarvitse kaikkeen olla niin kuin heti vastauksia, että jos ei niin kuin ole selkeitä, että se semmoinen, että ne vaihtoehdot, ja tässä mä jotenkin, mulla jäi kaikumaan tämä niin kuin tapa, millä tämä edellinen vieras keskusteli ja jutteli, niin tuli semmoinen olo, että siinä on sitä kohtaamisen taitoa, mitä hän sitten, että soisi jokaisen saavan sellaista kohtaamista, mitä hän on luomassa sinne palliatiivisen ja saattohoidon puolelle. Niin siihen oppiin soisin jokaisen ammattilaisen jotenkin pääsevän. Aitoutta, avoimuutta. Aitoutta, avoimuutta, rehellisyyttä. lämmintä, rehellisyyttä, kyllä. Ja totta kai varmasti jonkun niin kuin kirurgin ulosannin ei tarvi olla yhtä laveaa ja niin kuin lempeää ja tällaista kuin jonkun toisen, mutta kyllä kirurgeillakin käytöstavat saa olla. Enkä sano sitä, etteikö niitä onkin, mutta on varmasti jokaisella meistä on niin kuin parantamisen varaa omissa kohtaamisen taidoissamme, oltiinpa me minkä tahansa alan ammattilaisia tai tavan pulliaisia. Että. Sä puhut toivon merkityksestä jotenkin siinä mukavalla tavalla jotenkin se, että miten sä itse pidät sitä yllä, toivoa, ja miten muut antaa, on ne ystävät tai ammattilaiset tai... No kyllä mä jotenkin, se toivohan on siis todella iso rooli, ja jotenkin mun mielestä sille ei ole rajoja sille, että mitä voi toivoa. Mä itse saan jotenkin toivoa siitä, että uskaltaa vielä niin kuin unelmoida jotenkin ja haaveilla ja suunnitella
edes jonnekin asti. Voi olla, että semmoista vähän kolausta on tullut siinä, että voi olla, että välttämättä mitään 10-vuotis- tai 20-vuotissuunnitelmaa ei kovin tarkaksi kannata, että kyllä ne niin kuin täytyy tuoda lähemmäs ne omat unelmat ja haaveet ja suunnitelmat, mutta että kyllä semmoinen toiveikkuus ylipäätään, niin en mä tiedä, onko se jotenkin DNAssa vai muuta. Mä en ainakaan vielä ole, kertaakaan ei ole ollut semmoinen niin kuin toivoton olo. Niin jos toivottoman vastakohta on tämä, niin mä otan tämän. Että kyllä mä jotenkin, että mulle se tulee jotenkin se toivo kuitenkin sillä lailla ehkä kuitenkin enemmän niin kuin sisältä päin kuin se, että joku toinen mulle yrittää kaataa sitä toivoa, niin se jotenkin mulle, mä en ainakaan yhtäkkiä, toki varmaan tässä kohtaa tullaan siinä, että sen ammattilaisen, että jos mulle joku ammattilainen sanoisi, että nyt ei ole toivoa, niin silloin varmaan loppuisi omakin toivo. Ja kyllä mä senkin niin kuin haluan rehellisesti kuulla sitten, kun näin on. Mutta niin kauan kun joku sanoo, että toivoa on ja elämää on, niin kauan mun mielestä sitä toivoakin on lupa pitää yllä. Mitä sä sanoisit heille, jotka itse on sairauden pyörteissä tai heidän läheisille? Joo, ei ole aina helppoa. Kyllä ihan ekana varmasti se, että rohkeasti niin kuin ottaa kaikki se apu vastaan ja jos ei tiedä mistä sitä etsiä, niin sitten jos ei mikään muu auta, niin 112 tai Mieli ry:n numerot tai joku, koska kyllä niin kuin jokainen ansaitsee kuitenkin myös niihin kaikista synkimpiin ja hankalimpiin hetkiin sellaisen ammattilaisen tai kuuntelijan, joka kuitenkin uskaltaa kuulla myöskin, niin kuin ottaa vastaan ne kaikkein pelottavimmatkin ajatukset. Ja se ehkä on just, että siinä jollain lailla kuitenkin niin kuin on musta tullut vastaan sitä, että kun puhutaan, että on parantumaton sairaus, niin siinä just mä muistan, kun mun yksi ystävä sanoi, että Tarja, että musta tuntuu tosi kamalalta kuulla tuo. Ja se oli semmoinen niin kuin kohtaaminen just, jossa mä tunsin tulevani kuulluksi, että sitä mun pelkoa ei kukaan yrittänyt hoitaa väkisin pois tai sivuuttaa tai väkisin tsempata, että älä nyt nuin sano, koska se pelko siinä kohtaa, kun se sairastuminen on päällä, niin se pelko on tosi todellinen. Ja se ei mene niin kuin vaan tsemppitoivotuksilla ohi tai sillä, että kielletään pelkäämästä. Että etsi sellainen ihminen, joka uskaltaa kuulla sen sun pelon ja anna niin kuin itkun ja pelon ja huudon ja kaiken tulla ulos, mikä niin kuin haluaa ulos tulla. Että älä pankkoa sitä ittees, koska sinne syvyyteen saattaa hukkua. Pitää olla mahdollisuus kaataa niitä kaatopaikkakuormia. Kyllä. Niin monen suuntaan kuin tarpeellista. Etti oma tunkio. Niin, justiin näin. Etti oma tunkios. Tosi hyvä. Seuraava jakson vieraaksi meille saapuu sosiaalityöntekijä. Okei.
Mitä sä haluaisit kysyä sosiaalityöntekijältä? Että millä ihmeellä ne pysyy selvillä kaikista lippulappusista, mitä niin kuin vakavan sairastumisen tai työkyvyttömyyden tai sairaslomien loppumisen tai YMS, niin millä ihmeellä pysyy niissä kärryllä. Ja millä ihmeellä osaa auttaa niin kuin sitä vastaanottajaa omaksumaan sen kaiken. Helppo nakki. Mä odotan sitä jaksoa. Kyllä, joo. Et mistä lähtee liikkeelle, kun sosiaalityöntekijä tulee tai sä pääset sosiaalityöntekijän juttusille. Ja kun miettii sitä työkenttää esimerkiksi, että onko siinä kyse vaikkapa vanhuksen asioiden hoitamisesta tai sen sairastuneen, jolla ei ole enää itsellään kykyä kommunikoida ja muuta, niin ei haiulumettu työmaa. Tekemistä piisaa. Joo. Hei, sitten vielä loppuun semmoinen kysymys. Mä mietin semmoista, tuossa lääkärinkin jaksossa vilauteltiin sitä taikasauvaa. Mutta mitä sä, jos sä tälle järjestelmälle tai hoitopoluille tai muille näyttäisit sitä taikasauvaa sun näkökulmasta, mitä niille tapahtuisi? Oi. Aladinin lamppu, kato, saisiko 3 toivomusta? Kyllä mä tää tämmönen oma lääkäri, oma tiimi, systeemi on se jotenkin, jossa mä kokisin, että olisi niin kuin yksi osoite, jossa se kokonaisuus olisi jotenkin hallussa, josta voi kysyä. Ja tässäkin viittaan taas siihen edelliseen jaksoon, että se kuulosti niin ihanalta, että mun mielestä se olisi se, minkä mä levittäisin mun taikasauvalla niin kuin all over the place. Mä oon joskus puhunut myöskin mä tiedän, että sellainen ammattikunta on olemassa kuin hospitalisti, joka on lääkäri, joka on erikoistunut ilmeisesti niin, että osaa niin kuin laveesti aika monesta jotakin. Ja sitten se on niin kuin tavallaan semmoinen tulkki eri ammattilaisten välillä ja myöskin niin kuin sen potilaan, niin kuin jotain tämän tyyppistä. Koska sitten just, että on niin kuin se yksi kanava, niin silloin tavallaan se kuorma vapautuisi siihen omaan toipumiseen ja paranemiseen ja muuhun ihan eri lailla kuin se, että sä yrität laittaa paperit, että mistä kaikkialta niitä kutsuja nyt tuleekaan ja mikäs olikaan seuraavaksi ja mikä pitääkään allakoida ja loppuuko tuosta lausunnosta jo virta, pitääkö jo hakea uutta ja näin niin. Et joskus tavallaan se semmoinen lomakerumpa on aika lailla täyttä työtä. Silloin kun ei ole vielä tätä tilannetta, missä itse on esimerkiksi, että on sitten työkyvyttömyyseläke, joka kuitenkin aika monta asiaa helpotti. Minkälainen olotila sulla on nyt? Mulla on ihan hyvä, toiveikas olotila seuraavia kuvia odotellessa. Hyvä. Sydämellinen kiitos vierailusta. Kiitos. Kuolemaa ja kuohuviiniä podcastin tarjoaa Dialogis Oy.